Kun nöyrä nuorukainen astui sisään tuohon koruliikkeeseen, kukaan ei osannut kuvitella, että hänen isänsä omisti hehtaareittain maata, joka oli miljoonien arvoista. Se, mitä tapahtui seuraavaksi, muutti kaikkien läsnäolijoiden elämän pysyvästi. Tämä on tarina, joka jättää teidät sanattomiksi. Oli lauantai-aamu, kun Otso työnsi auki kultatimantit koruliikkeen lasioven Tampereen keskustassa. Ovikellon hienovarainen helähdys ilmoitti hänen saapumisestaan paikkaan, joka vaikutti olevan toisesta maailmasta. Seinät oli verhoiltu tyylikkäällä puulla, ja pehmeä valaistus sai sadat kristallivitriineissä täydellisesti esillä olevat korut kimaltamaan. Otso pysähtyi hetkeksi ja tunsi itsensä yhtäkkiä ulkopuoliseksi. Hänellä oli yllään tavallinen punainen ruutupaita, jonka hänen äitinsä oli huolella silittänyt, sekä farkut, jotka kantoivat merkkejä yksinkertaisesta, mutta arvokkaasta elämästä. Hänen 20 ikävuottaan heijastuivat katseesta, joka oli yhä viaton, mutta päättäväinen. Hän oli säästänyt kuukausien ajan. 2 viikon kuluttua olisi Hillan, hänen 3-vuotisen tyttöystävänsä, syntymäpäivä, ja hän halusi yllättää tämän jollakin erityisellä. Hän ei ollut koskaan aiemmin käynyt näin hienossa koruliikkeessä, mutta hän oli kuullut, että kultatimanteilla oli koko Tampereen kauneimmat korut. Päätiskin takana Talvikki järjesteli sormuksia vitriiniin. Hän oli 35-vuotias nainen, moitteettomasti pukeutunut siniseen jakkupukuun, joka korosti hänen vartaloaan. Hänen vaaleat hiuksensa oli koottu täydelliselle nutturalle, ja hänen meikkinsä näytti siltä kuin se olisi suoraan muotilehden sivuilta. Hänen ranteessaan kiiltävä kello maksoi todennäköisesti enemmän kuin mitä Otso ansaitsi 6 kuukaudessa peltoja viljellessään. Kun Talvikki nosti katseensa ja näki Otson, hänen ammattimainen hymynsä katosi välittömästi. Hänen kokeneet silmänsä arvioivat poikaa päästä varpaisiin sekunneissa, hieman kuluneet kengät, tavalliset farkut ja ruutupaita, joka ei todellakaan ollut peräisin mistään kalliista putiikista. Hyvää huomenta, Otso sanoi vilpittömästi hymyillen ja lähestyi tiskiä. Haluaisin katsoa joitakin koruja erityistä lahjaa varten. Talvikki katsoi häntä epäilevästi. Hän oli työskennellyt tässä koruliikkeessä 8 vuotta ja oppinut heti tunnistamaan, kenellä oli varaa heidän hintoihinsa ja kuka vain tuhlasi aikaa. Tämä nuorukainen arkisine olemuksineen kuului selvästi jälkimmäiseen kategoriaan. Millainen budjetti teillä on mielessänne? Hän kysyi peittelemättä, äänessään kuuluvaa ylemmyyden tuntoa. Hän ei edes noussut paikaltaan, vaan jatkoi sormusten järjestelyä, ikään kuin Otso olisi vain vähäpätöinen häiriötekijä. No, se riippuu korusta, Otso vastasi katsellen ympärilleen lumoutuneena. Se on tyttöystävälleni. Haluaisin jotain kaunista, joka saa hänet ymmärtämään, kuinka tärkeä hän on minulle. Talvikki huokaisi lähes huomaamattomasti. Hän oli kuullut tämän tarinan satoja kertoja. Nuoria poikia, jotka astuivat sisään suurin unelmin ja tyhjin taskuin, kuvitellen voivansa tehdä vaikutuksen tyttöystäviinsä koruilla, jotka maksoivat enemmän kuin heidän vuosipalkkansa. Toisilla työpisteillä Talvikin 2 kollegaa seurasivat tilannetta. Louna, 30, vuotias ruskea averikkö tyylikkäässä keltaisessa mekossa, ja Usva, hieman nuorempi, noin 25-vuotias, jolla oli täydellisen suorat mustat hiukset ja vaaleansininen jakkupuku. Molemmat olivat keskeyttäneet työnsä seuratakseen vuorovaikutusta, tietäen jo etukäteen, miten se päättyisi. Katsokaas, Talvikki sanoi nousten ylös, mutta pitäen turvavälin tiskiin. Meillä on joitakin edullisempia kappaleita täällä vasemmalla olevalla osastolla. Ehkä teidän kannattaisi aloittaa niistä. Hän osoitti nurkassa olevaa pientä vitriiniä, jossa oli esillä selvästi vähemmän arvokkaita koruja, sormuksia pienillä kivillä, ohuita kaulakoruja ja yksinkertaisia korvakoruja, jotka tuntuivat melkein sopimattomilta siihen ympäristöön. Otso seurasi hänen eletään ja lähestyi osoitettua vitriiniä. Korut olivat toki nättejä, mutta se ei ollut sitä, mitä hänellä oli mielessään. Hän oli haaveillut antavansa Hillalle jotain, joka saisi tämän tuntemaan itsensä todella erityiseksi, jotain, joka heijastaisi hänen syvää rakkauttaan. Nämä ovat erittäin kauniita, Otso sanoi diplomaattisesti, mutta ajattelin jotain hieman näyttävämpää. Hilla ansaitsee parasta. 3 naista vaihtoivat puhuvia katseita. Louna kohotti hieman kulmakarvojaan, kun taas Usvan piti pidätellä nauruaan. Talvikki puolestaan tunsi ärtymyksensä kasvavan. Nämä tyypit olivat aina samanlaisia. Suuria sanoja ilman katetta. Kuules poika, hän sanoi äänensävyllä, jonka oli tarkoitus kuulostaa äidilliseltä, mutta joka oli suorastaan alentuva. Olen tehnyt tätä työtä monta vuotta. Ne näyttävämmät korut, joista puhut, maksavat useita tuhansia euroja. Ehkä olisi viisaampaa pysyä jossain realistisemmassa.
Otso tunsi veren nousevan poskilleen, ei vihasta vaan häpeästä. Hän tajusi, että häntä tuomittiin ulkonäön perusteella, ja hetken hän mietti, oliko hän tehnyt virheen astuessaan sisään. Ehkä hänen isänsä oli oikeassa sanoessaan, ettei rahalla tee ihmistä, mutta se näytti todellakin tekevän eron siinä, miten heitä kohdeltiin. Liikkeen hiljaisuuden rikkoi vain kellon tikitys. Muita asiakkaita alkoi saapua sisään. Tyylikäs pariskunta otettiin heti lämpimästi vastaan, ja pukuun pukeutunut mies sai välitöntä huomiota. Otso huomasi kohtelun eron ja tunsi itsensä yhä ulkopuolisemmaksi. Mutta sitten hän ajatteli Hillaa, tämän hymyä tämän ollessa onnellinen, ja sitä miten tämän silmät loistivat, kun hän antoi pienimmänkin lahjan. Hilla ansaitsi tulla kohdelluksi kuin kuningatar. Ymmärrän kantanne, Otso sanoi suoristaen hartioitaan ja katsoen Talvikkia silmiin. Mutta haluaisin silti nähdä jotain muuta. Kiitos. Talvikki huokaisi syvään, aivan kuin Otso olisi pyytänyt häntä siirtämään vuoren. Tarkoituksellisen hitaasti hän käveli keskimmäisen vitriinin luo, ei kuitenkaan sen, jossa arvokkaimmat korut olivat. Hän valitsi väliosan, jossa oli esillä koruja, jotka olivat laadukkaampia kuin ensin näytetyt, mutta selvästi keskihintaisten joukosta edullisimpia. Tässä, hän sanoi äänensävyllä, joka ei peitellyt hänen tyytymättömyyttään. Nämä ovat joitakin suosituimmista kappaleistamme. Sana suosituimmista irtosi hänen suustaan ikään kuin sillä olisi ollut karvas maku. Otso lähestyi vitriiniä toivoa loistaen silmissään. Siellä oli kaulakoru pienellä sydämenmuotoisella riipuksella, valoa vangitsevia kivikorvakoruja ja sirorannekoru. Ne olivat varmasti kauniimpia kuin aiemmin nähdyt, mutta silti Otso tunsi, etteivät ne olleet tarpeeksi erityisiä. Sillä välin Louna oli siirtynyt Usvan viereen, teeskennellen järjestävänsä näyttöjä uudelleen, mutta todellisuudessa seuraten tilannetta mielenkiinnolla. Katso tuota, Louna kuiskasi Usvan korvaan. Lyön vetoa, että hän aikoo kysyä alennusta. Usva piilotti hymyn kätensä taakse. Hän oli vasta 25-vuotias, mutta oli jo oppinut kokeneimmilta kollegoiltaan tunnistamaan ongelmalliset asiakkaat. Ne, jotka tuhlasivat aikaa ostamatta mitään, tai mikä pahinta, ne, jotka tinkivät hinnoista aivan kuin olisivat torilla. Paljonko tämä kaulakoru maksaa? Otso kysyi osoittaen korua, joka oli kiinnittänyt hänen huomionsa eniten. 450 €, Talvikki vastasi katsomatta edes hintalappua, ikään kuin tietäisi sen ulkoa. Hänen äänensävynsä viittasi selvästi siihen, että tuon summan pitäisi lopettaa keskustelu välittömästi. Otso tunsi solmun vatsassaan. Se oli huomattava summa, paljon enemmän kuin hän oli alun perin aikonut käyttää. Mutta sitten hän mietti kaikkia niitä tunteja, jotka hän oli työskennellyt pelloilla säästääkseen nuo rahat ja tekemiään uhrauksia. Hilla oli jokaisen sentin arvoinen. Se on erittäin kaunis, Otso sanoi tutkien kaulakorua lähempää. Mutta onko teillä jotain vieläkin erikoisempaa? Jotain todella ainutlaatuista. Talvikin silmät kovenivat. Tämä poika alkoi todella ärsyttää häntä. Ensin hän kyseli kalliista koruista, sitten vaikutti huolestuneelta 450 € kaulakorusta, ja nyt hän halusi nähdä jotain vielä erikoisempaa. Hän oli selvästi yksi niistä asiakkaista, jotka vain tuhlasivat arvokasta aikaa. Kuulkaa, Talvikki sanoi laittaen kätensä puuskaan. Kaikkein yksinoikeudellisimmat korumme alkavat vähintään 2000 €. En usko, että se on sitä, mitä etsitte, ottaen huomioon, että vaikutitte huolestuneelta jo tästä kaulakorusta. Talvikin sanat kaikuivat liikkeessä kuin isku kasvoille. Otso tunsi poskiensa punoittavan, ei vain häpeästä, vaan myös nöyryytyksestä tulla torjutuksi niin avoimesti. Hän vilkaisi ympärilleen ja huomasi, että myös muut paikalla olevat asiakkaat alkoivat kiinnittää huomiota keskusteluun. Hienostunut, noin 50-vuotias mies, pukeutunut täydellisesti silitettyyn harmaaseen pukuun, nosti katseensa kalvosinnapeista, joita hän oli tutkimassa. Tyylikäs hopeahiuksinen rouva lakkasi puhumasta toisen myyjän kanssa kuunnellakseen paremmin. Otso tunsi olevansa valokeilassa, alttiina kaikkien katseille. Kyse ei ole huolestumisesta, Otso sanoi yrittäen pitää äänensä vakaana kasvavasta kiihtymyksestä huolimatta. Haluan vain olla varma, että valitsen täydellisen lahjan. Louna ei voinut pidätellä pientä naurahdusta, jonka hän yritti peittää yskäisyllä. Anteeksi, hän sanoi vaikuttamatta lainkaan pahoittelevalta. Kollegansa reaktiosta rohkaistuneena Usva astui lähemmäs ryhmää. Ehkä, hän sanoi hymyllä, jonka oli tarkoitus vaikuttaa ystävälliseltä, mutta joka tihkui ylimielisyyttä. Teidän kannattaisi harkita myös muiden liikkeiden katsomista. Keskustan ulkopuolella sijaitsevalla kauppa-alueella on joitakin koruliikkeitä, jotka sopivat paremmin erilaisille budjeteille.
Se oli myrkyllinen ehdotus naamioituna ystävälliseksi neuvoksi. Hän käytännössä sanoi Otsolle, ettei tämä kuulunut tänne, että hänen pitäisi lähteä ja etsiä jotain hänen sosiaaliselle ja taloudelliselle tasolleen sopivampaa. Otso tunsi piston rinnassaan. Hän ei ollut tottunut tällaiseen kohteluun. Kotikylässään kaikki tunsivat hänet ja kunnioittivat häntä. Hänen isänsä oli aina opettanut hänelle, että kunnioitus ansaitaan rehellisyydellä ja kovalla työllä, ei kallilla vaatteilla tai ulkokuorella. Arvostan neuvoa, Otso sanoi äänellään, joka hieman vapisi, mutta haluaisin mieluummin jatkaa katselua täällä. Talvikki loi puhuvan katseen kollegoihinsa. Oli selvää, että he tuhlasivat aikaansa tämän itsepäisen pojan kanssa, joka ei halunnut hyväksyä tilanteensa todellisuutta. Katsokaas, hän sanoi äänensävyllä, joka oli nyt avoimen kärsimätön. En halua tuhlata aikaanne. Kanta-asiakkaamme tietävät tarkalleen, mitä haluavat ja mihin heillä on varaa. Ehkä olisi parempi jos. Mutta Otso keskeytti hänet suoristaen selkänsä arvokkuudella, joka yllätti myyjätkin. Anteeksi, hän sanoi katsoen kolmea naista. Mutta minä olen asiakas siinä missä muutkin ja ansaitsen saman kunnioituksen ja huomion. Liike vaipui vaivaantuneeseen hiljaisuuteen. Myös muut asiakkaat olivat pysähtyneet katsomaan, uteliaina näkemään, miten tilanne kehittyisi. Otson sanoja seurannut hiljaisuus oli melkein korvia huumaava. Talvikki tunsi veren nousevan kasvoilleen, ei häpeästä vaan suuttumuksesta. Miten ihmeessä tuo maalaispojan lailla pukeutunut nuorukainen kehtasi puhua hänelle noin kanta-asiakkaiden edessä? 8 vuoden työskentelyn jälkeen tässä koruliikkeessä hän oli ansainnut maineen ja kunnioituksen, jota hän ei antaisi kenenkään kyseenalaistaa. Kuulkaa nuori mies, hänen äänensä oli nyt kylmä kuin jää. Kunnioitus ansaitaan, ja täällä se ansaitaan olemalla vakavasti otettava asiakas, ei tuhlaamalla työtä tekevien ihmisten aikaa. Louna nyökkäsi voimakkaasti, kokeneemman kollegansa asenteesta rohkaistuneena. Hän lähestyi tiskiä sarkastisesti hymyillen. Täsmälleen. Tämä ei ole mikään museo, jonne tullaan katselemaan. Tämä on korkealaatuinen koruliike. Otso tunsi sanat kuin iskuina, mutta jokin hänen sisällään kapinoi. Hän ajatteli isänsä, joka oli aina työskennellyt aamunkoitosta auringonlaskuun valittamatta kertaakaan, joka oli elättänyt perheensä arvokkaasti ja rehellisesti. Hän ajatteli äitiään, joka silitti hänen paitansa rakkaudella. Hän ajatteli Hillaa, joka rakasti häntä sellaisena kuin hän oli, ei sen vuoksi mitä hänellä oli yllään. Minulla on rahat ostaa mitä haluan, Otso sanoi paljon vakaammalla äänellä. Pyydän vain saada nähdä tuotteitanne, kuten kuka tahansa muu asiakas. Usva purskahti epäuskoiseen naurahdukseen. Aijaa, ja mistä olet saanut kaikki nämä rahat, oletko voittanut lotossa? Kommentti herätti muutaman naurahduksen myös muiden paikalla olevien asiakkaiden joukossa. Hienostunut mies hymyili ylemmyyden tuntoisesti, kun taas tyylikäs rouva kuiskasi jotain häntä palvelevan myyjän korvaan. Otso tunsi poltteen sisällään. Häntä ei ollut koskaan nöyryytetty tällä tavalla. Mutta vihastumisen sijaan hän pakotti itsensä pysymään rauhallisena, aivan kuten hänen isänsä oli opettanut häntä kohtaamaan vaikeita tilanteita. Töistä, hän vastasi yksinkertaisesti. Töistä. Kovasta työstä joka päivä. Töistä. Talvikki toisti sävyllä, joka sai sanan työ kuulostamaan melkein loukkaukselta. Ja missä tämä niin hyvin palkattu työ mahtaisi olla? Jossain teollisuusalueen tehtaista. Perhetilalla, Otso vastasi ymmärtämättä, kuinka paljon tämä vastaus ruokkisi 3 naisen huvittuneisuutta. Louna ja Usva vaihtoivat merkitsevän katseen. Perhetilalla, Louna toisti matkien maalaistollon äänensävyä, joka halusi leikkiä herraa. Siksi sinulla on aina aurinko kasvoillasi ja nuo kädet, Usva lisäsi katsellen Otson käsiä, jotka todellakin näyttivät ulkotyön jättämät merkit. Sinun olisi pitänyt heti kertoa, että olet maalaispoika, niin olisimme tienneet, miten kohdella sinua. Sanat olivat kuin tikarin pistoja. Otso puristi nyrkkejään, ei vihasta vaan turhautumisesta, ettei kyennyt saamaan heitä ymmärtämään, että hän ansaitsi kunnioitusta ammatistaan riippumatta. Hänen isänsä oli aina sanonut, että maan viljeleminen ja ihmisten ruokkiminen on yksi maailman jaloimmista ammateista. Maan viljelemisessä ei ole mitään pahaa, Otso sanoi hieman vapisevalla äänellä. Se on rehellistä työtä. Voi toki, se on rehellistä, Talvikki sanoi teeskennellyllä ymmärryksellä. Mutta ehkä se ei ole sellaista työtä, joka sallii ostaa koruja tällaisesta paikasta. Mikset yrittäisi torilta? Olen varma, että sieltä löytäisit jotain sopivampaa. Nöyryytys oli täydellinen. Kaikki liikkeessä katselivat,
Toiset huvittuneina, toiset vaivaantuneina. Otso tunsi itsensä pieneksi, merkityksettömäksi, aivan kuin kaikella sillä, minkä eteen hän oli työskennellyt ja säästänyt, ei olisi mitään arvoa. Mutta juuri kun näytti siltä, että hänen pitäisi luovuttaa ja lähteä pääpainuksissa, jotain naksahti hänen sisällään. Hän ajatteli Hillaa, joka uskoi häneen enemmän kuin hän itsensä. Hän ajatteli kaikkia niitä uhrauksia, joita hän oli tehnyt päästäkseen tähän pisteeseen. Haluan nähdä kauneimmat korunne, Otso sanoi päättäväisyydellä, joka yllätti hänet itsensäkin. Kaikki, ja sitten minä päätän mitä ostan. Hänen äänensävynsä oli muuttunut. Ei enää epäröintiä, ei enää häpeää, vain luja ja arvokas vaatimus, joka kaikui liikkeessä kuin haaste. Otson vaatimus resonoi myymälässä kuin ukkosen jyrähdys kirkkaana päivänä. Talvikki jäi hetkeksi sanattomaksi. Hänen silmänsä laajenivat epäuskosta. Oliko tällä pojalla todella rohkeutta intää vastaan tultuaan, näin selvästi laitetuksi paikoilleen? Kauneimmat korumme, Talvikki toisti äänellä, joka nousi oktaavin verran. Oletteko tosissanne? Täysin tosissani, Otso vastasi laittaen kätensä ristiin rinnalleen. Hänen ryhtinsä oli muuttunut täysin. Puoli tuntia sitten sisään astuneen pojan epävarmuudesta ei ollut tietoakaan. Hänen silmissään oli jotain uutta, päättäväisyyttä, jota he eivät olleet osanneet odottaa. Louna astui lähemmäs, hänen kasvonsa vääristyneinä ilmeeseen, jossa sekoittuivat inho ja julma huvittuneisuus. Kuule maalaispoika, et taida ymmärtää. Arvokkaimmat korumme maksavat enemmän kuin mitä sinä tienaat kokonaisessa vuodessa maata kuokkimalla. Ehkä jopa 2 vuodessa, Usva lisäsi naurahtaen. Tilannetta tarkkailut hienostunut mies astui hieman lähemmäs, selvästi huvittuneena näytelmästä. Hän kuiskasi jotain seuralaiselleen, vaaleahiuksiselle naiselle takissa, joka hymyili ilkikurisesti. Nämä nykynuoret, nainen sanoi tarpeeksi kovaa tullakseen kuulluksi, ei enää mitään suhteellisuuden tajua. He haluavat kaiken ilman, että heillä on siihen varaa. Otso tunsi poskiensa syttyvän tuleen. Mutta näyttäkää minulle, mitä teillä on, hän sanoi vakaalla äänellä kasvavasta kiusaantumisesta huolimatta. Talvikki katsoi kollegojaan ilmeellä, joka sanoi selvästi, nyt näytämme hänelle kuka täällä määrää. Hän käveli päävitriinille, joka sisälsi koruliikkeen kalleimmat esineet. Oli aika päättää tämä farssi lopullisesti. Selvä, hän sanoi hymyllä, jossa ei ollut mitään ystävällistä. Koska vaaditte niin kovasti, näytän teille jotain todella erityistä. Hän pysähtyi LED-valoilla valaistun vitriinin eteen, joka sai korut loistamaan kuin tähdet. Sisällä oli timanttikaulakoruja, jotka vangitsivat jokaisen valonsäteen, huomattavan kokoisia jalokiviä ja rannekoruja, jotka näyttivät taideteoksilta. Tässä, Talvikki sanoi, osoittaen kaulakorua, jossa oli timanttiriipus. Tämä kappale maksaa 3600 €. Se on yksi myydyimmistä tuotteistamme todellisten asiakkaiden keskuudessa. Painotus sanassa todellisten oli kuin tikarinisku. Otso lähestyi vitriiniä, hänen silmänsä syttyivät nähdessään kaulakorun. Se oli täsmälleen sellainen, jota hän oli kuvitellut Hillalle. Tyylikäs, hienostunut, ainutlaatuinen. Se on kaunis, hän sanoi aidosti vaikuttuneena korun kauneudesta. Hän pitää siitä, Louna sanoi sarkastisen sävyyn. Harmi, että se maksaa enemmän kuin hänen autonsa, jos hänellä sellaista edes on. Hän ajaa varmaan vielä mopolla, Usva lisäsi aiheuttaen lisää naurahduksia kuuntelevien asiakkaiden joukossa. Mutta Otso ei antanut sen lannistaa itseään. Voinko nähdä sen lähempää? Hymy katosi Talvikin kasvoilta. Anteeksi, kaulakorun. Haluaisin nähdä sen lähempää. Ehdottomasti ette, Talvikki sanoi ehdottomasti. Arvokkaimpiin koruihimme ei kosketa ilman vakavaa ostoaikomusta, ja teillä ei selvästikään ole varaa sellaiseen. Mistä tiedätte sen antamatta minulle edes mahdollisuutta? Otson kysymys oli niin suora ja looginen, että se asetti Talvikin hetkeksi hankalaan asemaan. Mutta vain hetkeksi. Koska minä näen sen, hän sanoi osoittaen poikaa päästä varpaisiin. Näen sen vaatteistanne, kengistänne, tavastanne puhua. Te ette ole meidän tyyppinen asiakkaamme. Teidän tyyppinen asiakkaanne, kyllä, meidän tyyppisemme. Ihmiset, jotka ymmärtävät kauniiden asioiden arvon, jotka osaavat arvostaa niitä, ja ennen kaikkea joilla on niihin varaa ilman, että heidän tarvitsee luopua syömisestä kuukaudeksi. Viimeinen lause aiheutti yleisen naurun remakan liikkeessä. Myös muut sillä välin sisään tulleet asiakkaat olivat pysähtyneet kuuntelemaan, muuttaen sen, minkä piti olla yksinkertainen korukauppakäynti, julkiseksi nöyryytysnäytelmäksi.
Otso katsoi kaikkia noita kasvoja, jotka tuijottivat häntä pilkallisesti, kaikkia noita ihmisiä, jotka olivat tuominneet hänet tietämättä. Hän tunsi äänettömän vihan kasvavan, mutta se ei ollut pelkkää vihaa. Se oli päättäväisyyttä todistaa heidän olevan väärässä. Hyvä on, Otso sanoi rauhallisella äänellä. Sitten olen hyvin selkeä kanssanne. Otso hengitti syvään ja katsoi Talvikkia suoraan silmiin. Hetki, jota hän oli pelännyt koko aamun, oli koittanut, mutta nyt hänellä oli enemmän rohkeutta. Hänen sisällään kasvanut äänetön viha oli muuttunut rautaiseksi päättäväisyydeksi. Minulla on rahat, hän sanoi laittaen kätensä taskuun. Talvikki purskahti nauruun. Aivan varmasti, ja luultavasti omistatte myös linnan. Mutta hänen hymynsä sammui, kun hän näki Otson vetävän esiin ruskean nahkalompakon, yksinkertaisen mutta hyvin pidetyn. Hitain ja tarkoituksellisin liikkeen Otso avasi lompakon ja alkoi laskea 50 ja 100 euron seteleitä, joita siellä säilytettiin. Hiljaisuus liikkeessä muuttui yhtäkkiä raskaaksi. Louna lopetti hymyilemisen, Usva avasi suunsa ammolleen, ja myös muut asiakkaat astuivat lähemmäs nähdäkseen paremmin. 1, 2, 3, Otso alkoi laskea seteleitä ääneen ja asetti ne lasitiskille. 4, 5, 6, Talvikki tunsi solmun muodostuvan vatsansa. Nuo setelit näyttivät aidoilta, hyvin aidoilta, ja niitä oli paljon enemmän kuin mitä hän olisi odottanut näkevänsä maalaispojan taskuissa. 8, 9, 10. Otso jatkoi rauhallista laskemista silmien irtoamatta hetkeksikään Talvikista. Hienostunut mies lopetti hymyilemisen. Vaalea rouva lähestyi tiskiä katse kiinnitettynä rahoihin, joita kerääntyi yhä enemmän. 20, 21, 22. Usva lähestyi lounaa kuiskaen. Kuinka paljon hänellä on? 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Kun Otso pääsi 36 100 euron seteliin, hän pysähtyi. Tiskillä oli tasan 3600 euroa, tarkka summa siitä kaulakorusta, jota hän oli pyytänyt nähdä. Hiljaisuus myymälässä oli nyt korvia huumaava. Talvikki katsoi rahoja aivan kuin ne olisivat olleet kangastus. Lounan suu oli auki täydellisen järkytyksen vallassa. Usva oli vienyt käden rinnallaan, aivan kuin hänellä olisi ollut vaikeuksia hengittää. Tässä, Otso sanoi äänellä, joka oli rauhallinen, mutta jossa oli häivähdys tyytyväisyyttä. Tasan 3600 euroa. Voinko nyt nähdä kaulakorun lähempää? Talvikki änkytti jotain käsittämätöntä. Hänen silmänsä harhailivat rahojen ja Otson kasvojen välillä, aivan kuin hän ei pystyisi yhdistämään pojan kuvaa tuohon huomattavaan summaan. Mutta miten? Louna sai lopulta sanottua. Miten niin mitä? Otso kysyi teeskennellen, ettei ymmärtänyt kysymystä. Miten teillä voi olla kaikki nämä rahat? Usva kysyi äänellä, joka oli melkein kuiskaus. Otso hymyili ensimmäistä kertaa sisääntulonsa jälkeen. Se ei ollut ylimielinen hymy, vaan tyytyväinen. Minähän sanoin teille. Minä teen töitä. Mutta yhdelläkään maanviljelijällä ei ole näin paljon rahaa käteisenä, sanoi hienostunut mies, joka oli nyt tullut tiskin ääreen ilmeisen uteliaana. Ehkä te ette tunne maatalousmaailmaa kovin hyvin, Otso vastasi diplomaattisesti. Talvikki otti yhden seteleistä ja nosti sen valoa vasten tarkistaen sen aitouden. Se oli aito. Kaikki nuo setelit olivat aitoja. 3600 euroa käteisenä hänen tiskillään. Nämä rahat ovat aitoja, hän sanoi hiljaa, enemmän itselleen kuin muille. Totta kai ne ovat aitoja, Otso sanoi. Luulitteko, että ne ovat leikkirahaa? Otson sävy ei ollut ylimielinen, mutta siinä oli hienovarainen ironia, joka ei jäänyt keneltäkään huomaamatta. Oli kuin hän olisi sanonut, tätä tapahtuu, kun tuomitsee ulkonäön perusteella. Talvikki löysi itsensä tilanteesta, jollaista hän ei ollut koskaan ennen kokenut. Hän oli viettänyt viimeiset 30 minuuttia nöyryyttäen tätä poikaa, kertoen hänelle, ettei tällä ollut varaa heidän koruihinsa ja ehdottamalla tämän menemään muualle. Ja nyt tämä oli juuri osoittanut omistavansa enemmän rahaa kuin monet heidän kanta-asiakkaistaan. Me emme halunneet. Hän alkoi änkyttää, mutta Otso keskeytti hänet lempeästi. Ette halunneet mitä? Kohdella minua kunnioittavasti. Näyttää minulle tuotteitanne, tehdä työtänne. Otson sanoja ei sanottu ilkeydellä, vaan rauhallisuudella, joka teki niistä vielä tehokkaampia. Oli selvää, että hänellä oli kaikki tarvittavat rahat, ja nyt tilanteen valta-asetelma oli täysin kääntynyt. Joten Otso sanoi katsoen vitriinissä olevaa kaulakorua. Voinko nähdä sen nyt? Talvikki katsoi tiskillä olevia rahoja, sitten Otsoa, sitten jälleen rahoja.
Hänen kätensä tärisivät hieman, kun hän otti avaimet. Kaikki, mitä hän oli sanonut tähän mennessä, oli kääntymässä häntä vastaan kuin bumerangi. Totta kai, hän sanoi epävarmalla äänellä. Voin näyttää teille kaulakorun. Mutta hänen kävellessään vitriiniä kohti hänen mielensä teki kiivaasti töitä. Mistä nuo rahat tulivat? Ei 20-vuotiaalla maalaispojalla voinut olla 3600 euroa käteistä aivan tyhjästä. Asiassa täytyi olla jotain hämärää. Käsillä, jotka paljastivat hänen hermostuneisuutensa, hän avasi vitriinin ja otti kaulakorun varovasti esiin. Timantit kimaltelivat valojen alla luoden pieniä sateenkaaria ympäröiviin laseihin. Tässä, hän sanoi asettaen kaulakorun samettitarjottimelle. Se on yksi arvokkaimmista kappaleistamme. Aitoja timantteja, 18 karatin kultaa, käsityötä. Otso astui lähemmäs tutkiakseen korua. Se oli läheltä vieläkin kauniimpi kuin hän oli kuvitellut. Hän pystyi jo näkemään Hillan ilmeen, kun hän antaisi sen tälle. Mutta Otson ihaillessa kaulakorua Talvikki ei saanut mielestään epäilystä, joka kasvoi kasvamistaan. Hän lähestyi Lounaa ja kuiskasi tälle jotain. Anteeksi, Talvikki sanoi Otsolle äänensävyllä, joka oli nyt muodollisen kohtelias, mutta kylmä. Mutta minun on kysyttävä eräs kysymys. Mistä tarkalleen ottaen nämä rahat ovat peräisin? Otso nosti katseensa kaulakorusta kysymyksen yllättämänä. Anteeksi kuinka? Se on vakiomenettely, Louna puuttui puheeseen yrittäen antaa tukea kollegalleen. Tämän kokoisissa käteisostoissa meidän on varmennettava rahojen alkuperä. Se on lakisääteistä. Se ei ollut täysin totta, mutta se kuulosti tarpeeksi uskottavalta. Todellisuudessa Talvikki etsi epätoivoisesti tapaa kyseenalaistaa Otson kyky viedä ostopäätökseen. Etenkin, lisäsi Usva löytäen hieman rohkeuttaan, kun on kyse näin nuorista henkilöistä, vihjaus oli selvä. He vihjailivat, ettei hänen ikäisellään pojalla voinut olla tuollaisia rahoja laillisin keinoin. Otso tunsi veren kiehahtavan suonissaan. Oltuaan ensin todistanut omistavansa rahat, nyt he kyseenalaistivat niiden alkuperän. Vihjailetteko jotain? Otso kysyi äänellä, joka alkoi menettää tyyneyttään. Emme vihjaile mitään, sanoi Talvikki, mutta hänen sävynsä antoi ymmärtää täysin päinvastaista. On vain epätavallista nähdä jonkun teidän ikäisenne pitävän hallussaan näin suurta käteissummaa. Hienostunut mies nyökkäsi, aivan kuin olisi ollut samaa mieltä. Hän on oikeassa, se on todella outoa. Yleensä nuoret maksavat kaiken kortilla tai vanhempiensa rahoilla. Vaalea rouva lisäsi hymyillen. Otso tajusi, mitä oli tapahtumassa. Sen lisäksi, että häntä oli nöyryytetty hänen ulkonäkönsä vuoksi, nyt kun hän oli todistanut varallisuutensa, he epäilivät sen alkuperää kaikilla tavoilla. Minun rahani on ansaittu rehellisesti työnteolla, Otso sanoi vakaalla, mutta kontrolloidulla äänellä. Millainen työ mahdollistaa 20-vuotiaalle pojalle 3600 euron käteisvarat? Talvikki intti. Olen jo kertonut teille. Työskentelen perhetilalla. Ja kuinka paljon maataloustyöntekijä ansaitsee? Louna kysyi skeptiseen sävyyn. Otso tunsi olevansa ansassa. Jos hän kertoisi totuuden perheensä tuloista, kukaan ei uskoisi häntä. Jos hän valehtelisi, he jatkaisivat hänen epäilemistään. Tarpeeksi voidakseni ostaa tämän kaulakorun, hän vastasi välttelevästi. Tuo ei vastaa kysymykseeni, sanoi Talvikki pannen kätensä puuskaan. Katsokaas, meillä on maine ylläpidettävänä. Emme voi myydä kalliita koruja olematta varmoja, että mitä, Otso keskeytti hänet, ja hänen kärsivällisyytensä alkoi loppua. Että kaikki on sääntöjen mukaista, Talvikki lopetti. Seuraava hiljaisuus oli sähköinen. Otso katsoi 3 naista ja sitten muita asiakkaita, jotka jatkoivat jokaisen sanan kuuntelemista. Hän tajusi, että teki hän mitä tahansa, nämä ihmiset löytäisivät aina tavan epäillä häntä. Sanotteko, että minun rahani eivät ole puhtaita? Otso kysyi, ääni nyt selvästi ärsyyntyneenä. Emme sano niin, Talvikki vastasi nopeasti. Mutta ymmärtäkää meidän asemamme. Ei, en ymmärrä. Otso sanoi, korottaen hieman ääntään. Ensin kohtelitte minua huonosti pukeutumiseni takia. Sitten kun otin rahat esiin, te aloitte epäillä sitä. Mitä minun pitää tehdä tullakseni kohdelluksi kuin normaali ihminen? Hänen turhautumisensa oli käsin kosketeltavaa. Ja ensimmäistä kertaa tapahtuman alkamisen jälkeen jotkut läsnäolijoista alkoivat katsoa myyjiä paheksuen. Jännitysliikkeessä oli nyt käsin kosketeltavaa. Otso tunsi kaikkien katseet itsessään, mutta tällä kertaa kaikki eivät katsoneet häntä halveksuen. Jotkut asiakkaat vaikuttivat alkavan tuntea sympatiaa häntä kohtaan nähdessään,
kuinka häntä kohdeltiin siitä huolimatta, että hän oli todistanut pystyvänsä maksamaan. Kuulkaa, Otso sanoi hengittäen syvään säilyttääkseen rauhallisuutensa. Olen työskennellyt perheeni pelloilla siitä lähtien, kun olin lapsi. Isäni on aina opettanut minulle rahan arvon. Hän pysähtyi hetkeksi katsoen jokaista 3 naisesta silmiin. Jokainen euro, jonka näette tällä tiskillä, on seurausta aamuviiden herätyksistä, päivistä auringonpaisteessa, mullasta likaisista käsistä. Ne eivät ole varastettuja rahoja, ne eivät ole huumerahoja, ne eivät ole vanhempieni rahoja, ne ovat minun omani. Hänen äänensä intohimo teki vaikutuksen myös kaikkein skeptisimpiin. Iäkäs rouva, joka oli katsellut rannerenkaita, astui lähemmäs selvästi liikuttuneena hänen sanoistaan. Hyvä poika, hän sanoi. Rehellistä työtä ei pitäisi koskaan hävetä. Talvikki tunsi yhtäkkiä olevansa vaikeuksissa. Muiden asiakkaiden tuki alkoi horjua, ja nyt hänen oli löydettävä toinen tapa perustella käytöksensä. Se on vain. Ymmärrättehän, 3600 euroa on paljon rahaa teidän ikäisellenne, hän sanoi yrittäen kuulostaa järkevältä. Entä sitten? Otso vastasi. Mikä on vähimmäisikä korun ostamiselle? Lukeeko jossain, että minun täytyy olla 40-vuotias voidakseni ostaa kaulakorun tyttöystävälleni? Usva sekaantui puheeseen yrittäen pelastaa tilanteen. Kyse ei ole iästä, vaan taloudellisesta vastuullisuudesta. Ehkä teidän pitäisi miettiä asiaa tarkemmin ennen kuin käytätte kaikki rahanne. Otso katsoi häntä epäuskoisena. Kuka teille sanoi, että tässä ovat kaikki minun rahani? Kommentti osui maaliinsa. 3 naista vaihtoivat huolestuneita katseita. Jos nuo eivät olleet kaikki hänen rahansa, kuinka paljon hänellä oli jäljellä? Sitä paitsi, Otso jatkoi, mikä saa teidät luulemaan, ettenkö olisi miettinyt tätä pitkään ennen tänne tuloa? Luuletteko, että heräsin eräänä aamuna ja päätin käyttää 3600 euroa hetken mielijohteesta? Hän lähestyi kaulakorua ja katsoi sitä hellyydellä. 2 viikon kuluttua on ihmisen syntymäpäivä, jota rakastan eniten. Hillan, olemme olleet yhdessä 3 vuotta. Hän on aina tukenut minua, on aina uskonut minuun, silloinkin kun muut katsoivat minua alaspäin. Hänen äänensä muuttui pehmeämmäksi. Hän ansaitsee jotain erityistä. Hän ansaitsee tietää olevansa arvokas. Ja jos minun on työskenneltävä 12 tuntia päivässä, voidakseni kustantaa sen, teen sen mielelläni. Liikkeessä oli aivan hiljaista. Jopa Talvikki vaikutti liikuttuneelta itsestään huolimatta. Mutta juuri kun tilanne näytti kääntyvän Otson eduksi, ovi aukesi kilahtaen. Mitä täällä tapahtuu? Kaikki kääntyivät sisäänkäyntiä kohti. Noin 45-vuotias mies, pukeutunut moitteettomaan tummaan pukuun, lähestyi ryhmää. Hänen harmaat hiuksensa oli kammattu täydellisesti, ja hänen ranteessaan oleva kultakello kimalteli myymälän valoissa. Herra Routa, Talvikki sanoi ilmeisen helpottuneena. Se oli koruliikkeen johtaja Arni Routa. Herra Routa, Louna toisti, me vain tarkistimme joitakin vakiomenettelyjä suurta ostoa varten. Otso katsoi miestä, joka lähestyi vakavin askelin. Hänellä oli johtamaan tottuneen ihmisen olemus. Joku, joka ei tuhlannut aikaa kohteliaisuuksiin. Vakiomenettelyjä, Routa sanoi katsellen tiskillä olevia rahoja. Ja millaisesta ostosta on kyse? 3600 euroa, Usva sanoi nopeasti. Tämä herra halusi ostaa aamutähti, kaulakorun. Routa katsoi Otsoa päästä varpaisiin samalla arvioivalla ilmeellä, jota hänen työntekijänsä olivat käyttäneet. Otso valmistautui henkisesti kohtaamaan uuden kierroksen kysymyksiä. Ja ongelma olisi? Routa kysyi. No herra, hän on hyvin nuori ja emme ole varmoja, että... Mitä? Routa keskeytti Talvikin tiukkaan sävyyn. Otso päätti ottaa ohjat omiin käsinsä. Ongelma herra on se, että työntekijänne ovat kohdelleet minua huonosti siitä hetkestä lähtien, kun astuin sisään. Ensin, koska he luulivat, ettei minulla ole rahaa, ja nyt, koska he luulevat, etteivät minulla olevat rahat ole rehellisiä. Routa kohotti kulmakarvaansa. Tilanne alkoi käydä mielenkiintoiseksi. Arni Routa tarkkaili Otsoa huolellisesti. Sitten hän katsoi työntekijöitään ilmeellä, joka alkoi muuttua yhä ankarammaksi. 25 vuoden kokemuksella korualalta hän oli oppinut lukemaan tilanteita, ja se mitä hän näki ei miellyttänyt häntä laisinkaan. Kerro minulle tarkalleen, mitä tapahtui, Routa sanoi kääntyen suoraan Otson puoleen. Otso veti syvään henkeä. Tämä oli hänen tilaisuutensa kertoa totuus ilman keskeytyksiä. Tulin tänne tunti sitten etsimään lahjaa tyttöystävälleni. Ensimmäisestä hetkestä lähtien työntekijänne katsoivat minua halveksuen. He näyttivät minulle vain halvimpia koruja, ehdottaen, että menisin toisiin, sopivampiin liikkeisiin.
Routa kuunteli hiljaa, hänen silmänsä liikkuivat Otson ja 3 naisen välillä, jotka alkoivat näyttää yhä epämukavammilta. Kun vaadin saada nähdä jotain kauniimpaa, he pilkkasivat minua, kutsuivat minua maalaispojaksi ja sanoivat, että minun pitäisi mennä torille ostoksille. Herra Routa, Louna puuttui puheeseen, me vain. Ole hiljaa, Routa sanoi lyhyesti edes katsomatta häneen. Jatka, hän sanoi Otsolle. Kun lopulta otin rahat esiin osoittaakseni, että minulla on varaa kaulakoruun, sen sijaan, että olisivat pyytäneet anteeksi, he alkoivat kyseenalaistaa rahojeni alkuperää vihjaillen, että ne olisivat laittomia. Roudan kasvot synkkenivät entisestään. Hän katsoi tiskillä olevia rahoja, sitten työntekijöitään. Onko totta, mitä hän sanoo? 3 naista vaihtoivat hermostuneita katseita. Talvikki yritti puolustautua. Herra Routa, te ette ymmärrä. Tämä poika mitä? Roudan ääni kaikui liikkeessä kuin ukkonen. Kyse on vain siitä, että hän ei vaikuttanut olevan meidän tasoamme, Louna änkytti. Ei meidän tasoamme. Routa toisti sanat epäuskoisena. Ja keitä te olette päättämään, kuka on meidän tasoamme? Usva yritti perustella asiaa. Mutta herra, katsokaa kuinka hän on pukeutunut. Kuinka hän on pukeutunut? Routa kääntyi Otsoon tutkien tätä huolellisesti. Minä näen siistin, kohteliaan nuoren miehen, joka saapui liikkeeseeni aitojen rahojen kanssa, tehdäkseen laillisen ostoksen. Mitä te näette? 3 naisen hiljaisuus oli puhuva, mutta sitten jokin Otson piirteissä pisti Roudan silmään. Hän epäröi hetken, ikään kuin yrittäen muistaa jotain. Hän astui lähemmäs ja tutki nuorukaisen kasvoja tarkkaavaisesti. Mikä sanoitkaan nimesi olevan? Routa kysyi yhtäkkiä. Otso, vastasi poika, hieman hämmentyneenä keskustelun saamasta käänteestä. Otso, kuka? Otso Kytömäki. Roudan silmät laajenivat. Kytömäki Tampereelta. Kyllä herra. Pirkanmaan maaseudulta. Isäsi. Eikö isäsi satukin olemaan Ilmari Kytömäki? Otso nyökkäsi yllättyneenä siitä, että johtaja tunsi hänen isänsä. Kyllä, hän on isäni. Tunnetteko hänet? Roudan kasvoille alkoi muodostua hymy. Ei ystävällinen hymy, vaan hymy ihmiseltä, joka oli juuri tajunnut jotain hyvin tärkeää. Todellakin tunnen, Routa sanoi äänellä, joka paljasti kasvavan liikutuksen. Ilmari Kytömäki on yksi parhaista ystävistäni yli 20 vuoden takaa. Myymälä vaipui täydelliseen hiljaisuuteen. Talvikki, Louna ja Usva katsoivat toisiaan ilmeellä, jossa paistoi kasvava huoli. Sinä olet Ilmarin poika, Routa jatkoi, nyt selvästi liikuttuneena. Kuinka vanha isäntä voi? En ole nähnyt häntä sitten joulun. Hän voi hyvin, kiitos, Otso vastasi, edelleen hieman sekaisin keskustelun saamasta suunnasta. Ja äitisi. Vieläkö hän on se sama upea nainen, joka tekee maakunnan parasta karjalanpaistia? Otso hymyili ensimmäistä kertaa liikkeeseen astumisensa jälkeen. Aina sama. Routa kääntyi kohti työntekijöitään, jotka nyt näyttivät suolapatsailta. Tiedättekö, kuka tämä poika on? Hän kysyi äänellä, joka alkoi muuttua uhkaavaksi. 3 naista pudistivat päätään hiljaisuuden vallitessa. Hän on Ilmari Kytömäen poika. Ilmari Kytömäki omistaa yli 500 hehtaaria viljavaa maata Pirkanmaalla. Ilmari Kytömäki toimittaa perunoita ja vihanneksia puoleen Suomeen. Ilmari Kytömäellä on maatalousyritys, jonka liikevaihto on miljoonia euroja vuodessa. Jokainen Roudan sana putosi hiljaisuuteen kuin kivilampeen. Myymälän muut asiakkaat olivat täysin lopettaneet sen, mitä olivat tekemässä, ja kuuntelivat suu auki. Ja te, Routa jatkoi katsellen työntekijöitään inhon vallassa, te olette kohdelleet maakunnan yhden tärkeimmän maatalousyrittäjän poikaa tällä tavalla. Miten uskalsitte kohdella häntä näin? Talvikki oli kalvenut lakanan valkoiseksi. Louna oli vienyt kätensä suulleen. Usva näytti olevan pyörtymäisillään. Mutta me emme tienneet, Talvikki kuiskasi. Ette tienneet, Routa huusi, ja sekö antoi teille oikeuden nöyryyttää asiakasta. Roudan raivo täytti liikkeen jokaisen nurkan. Hänen sanansa kaikuivat kuin tuomiot, ja jokainen läsnä oleva asiakas ymmärsi todistavansa jotain poikkeuksellista. Ilmari Kytömäki, Routa jatkoi, hänen äänensä täynnä ylpeyttä, aloitti 2 hehtaarilla maata, jonka hän peri isoisältään. Työn, uhrausten ja älyn kautta hän on rakentanut maatalousimperiumin. Hänen tomaattinsa päätyvät Helsingin parhaiden ravintoloiden pöytiin. Hänen salaattinsa ruokkivat koko vihreä luonto ketjun ruokakauppoja. Otso kuunteli liikuttuneena. Harvoin hän oli kuullut kenenkään puhuvan isästään niin kunnioittavasti ja ihailevasti. Ja tiedättekö, mikä on hienointa Ilmarissa?
Routa jatkoi katsoen tiukasti työntekijöitään. Kaikesta menestyksestä huolimatta, rikkaudesta huolimatta, hän on pysynyt samana yksinkertaisena ja aitoana miehenä kuin aina. Hän asuu samassa talossa kuin ollessaan köyhä, ajaa samalla autolla jo 10 vuotta ja on kasvattanut poikansa samoilla nöyryyden ja rehellisyyden arvoilla. Hän kääntyi Otson puoleen isällisen lämpimästi. Tästä syystä tämä poika on tällainen, siksi hän ei kerskaile. Koska hänen isänsä on opettanut hänelle, että ihmisen arvoa ei mitata hänen käyttämillään vaatteilla, vaan sydämellä, joka hänellä on. Talvikki vapisi. 8 vuoden ura oli haihtumassa savuna ilmaan hänen silmiensä edessä. Herra Routa, me emme voineet tietää. Teidän ei pitänytkään tietää, Routa räjähti. Teidän työnne on kohdella jokaista asiakasta kunnioittavasti, riippumatta siitä, kuka hän on tai miten hän on pukeutunut. Teidän työnne on myydä koruja, ei tuomita ihmisiä. Hän lähestyi tiskiä, jossa Otson rahat yhä makasivat. 3600 euroa käteisenä. Tiedättekö, mitä nämä merkitsevät Kytömäen perheelle? Sitä, mitä te ja minä käytä. Tiedessä viikon ruokaostoksiin. Hienostunut mies, joka oli seurannut koko kohtausta, astui varovasti esiin. Anteeksi häiriö, hän sanoi kääntyen Otson puoleen. Mutta oletteko todella Ilmari Kytömäen poika? Sen, joka toimittaa luomutuotteita Vihreä luontoketjulle. Kyllä, Otso vastasi yksinkertaisesti. Hyvä luoja, mies sanoi. Minä syön hänen tomaattejaan joka päivä. Ne ovat parhaita, joita olen koskaan maistanut. Myös muut asiakkaat alkoivat lähestyä. Nyt katsoen Otsoa kunnioittavan uteliaina. Muodonmuutos oli täydellinen, halveksitusta maalaispojasta arvostetun ja ihailun perheen pojaksi. Mutta Routa ei ollut vielä valmis. Hän kääntyi uudelleen työntekijöitään kohti tulisin silmin. Ja te, hän sanoi jäätävällä äänellä, teillä oli pokkaa vihjailla, että hänen rahansa olisivat likaisia. Ne ovat puhtaimpia rahoja, mitä on olemassa. Ansaittu hiellä ja vaivalla, ihmisiä ruokkimalla. Usva purskahti itkuun. Herra Routa, antakaa anteeksi, me teimme virheen. Te teitte paljon pahemmin kuin virheen. Te olette häpäisseet tämän liikkeen, te olette häpäisseet minut. Ja ennen kaikkea olette olleet epäkunnioittavia poikaa kohtaan, joka on 10 kertaa arvokkaampi. Louna yritti viimeistä vetoomusta. Herra, antakaa meille vielä yksi mahdollisuus. Vielä yksi mahdollisuus, Routa katsoi häntä halveksuen. Ilmari Kytömäki on tuonut minulle ainakin 20 asiakasta. Asiakkaita, jotka ovat käyttäneet 10 000 euroja täällä, ja te olette kohdelleet hänen poikaansa kuin kerjäläistä. Hän kääntyi Otson puoleen, äänensävy muuttui täysin lämpimäksi ja sydämelliseksi. Otso, poikani, olen äärettömän pahoillani siitä, mitä joudut kokemaan. Tämä ei ole tapa, jolla minun perheeni kohtelee Kytömäen perhettä. Ei se mitään, Otso sanoi jalomielisyydellä, joka yllätti kaikki. Tiedän, että teette. Kyllä, minun on välitettävä, Routa intti. Isäsi on aina kertonut minulle, että sinä olet se asia, josta hän on eniten ylpeä. Nyt ymmärrän. Hän otti kaulakorun tarjottimelta ja laski sen varovasti Otson käsiin. Tämä kaulakoru on sinun lahjana talolta. Se on vähintä, mitä voin tehdä sen jälkeen, mitä olet kokenut. Voi ei, herra, Otso sanoi. Minä haluan maksaa sen. Tulin tänne ostamaan lahjan hillalle, en vastaanottamaan almuja. Routa hymyili. Tuo on juuri sitä, mitä isäsikin olisi sanonut. Mutta hänen hymynsä katosi, kun hän kääntyi työntekijöidensä puoleen viimeistä kertaa. Te 3, hän sanoi äänellä, joka oli terävä kuin veitsi. Olette erotettuja välittömästi. Seurannut hiljaisuus oli täydellinen. Lopullisen tilinteon hetki oli koittanut. Roudan sanat putosivat kuin giljotiinin terä. Olette erotettuja välittömästi. Talvikki horjahti, aivan kuin olisi saanut iskun kasvoilleen. 8 vuoden ura, hänen maineensa, hänen palkkansa, kaikki hävisi yhdessä hetkessä. Herra Routa, minä pyydän, hän kuiskasi murtuneella äänellä. Minulla on perhe, asuntolaina maksettavana. Sinun olisi pitänyt ajatella sitä ennen kuin käyttäydyit kuin ylimielinen snobi, Routa vastasi armottomasti. Louna ja Usva purskahtivat molemmat itkuun, mutta Routa ei osoittanut myötätuntoa. Kerätkää tavaranne. Haluan, että olette ulos täältä tunnin sisällä. Otso, huolimatta kaikesta kokemastaan, tunsi säälin piston. He olivat olleet julmia, mutta nyt he näyttivät niin haavoittuvilta, niin murtuneilta. Herra Routa, hän sanoi pehmeästi. Ehkä he ansaitsisivat toisen mahdollisuuden. Kaikki tekevät virheitä.
Routa katsoi häntä uskomatta korviaan. Otso, kaiken sen jälkeen mitä he tekivät sinulle. Sinäkö puolustat heitä? En puolusta heitä, Otso selitti. Sanon vain, että ehkä he ovat oppineet läksynsä ja minä. Minä tulin tänne ostamaan kaulakorun hillalle, en tuhoamaan kenenkään elämää. Otson ele jätti kaikki sanattomiksi. Talvikki katsoi häntä kyynelten läpi, ymmärtäen sen ihmisen, sydämen jalomielisyyden, jota hän oli kohdellut niin halveksien. Routa pudisti päätään. Olet aivan isäsi poika. Mutta ei, Otso, jotkut läksyt ovat kalliita, ja tämä on yksi niistä. Hän kääntyi 3 naisen puoleen viimeisen kerran. Ehkä tulevaisuudessa muistatte kohdella jokaista ihmistä kunnioittavasti riippumatta ulkonäöstä. Nyt ulos. 3 entistä työntekijää keräsivät tavaroitaan hiljaisuudessa. Routa palveli henkilökohtaisesti Otsoa. Hän otti kaulakorun ja paketoi sen huolellisesti rasiaan. Vaadin yhä, että se on lahja, Otso. Se on minun tapani pyytää anteeksi yrityksen puolesta. Ja minä vaadin saada maksaa sen, Otso vastasi päättäväisesti. Isäni on aina opettanut minulle, että kauneimmat asiat ovat niitä, joiden eteen on tehty kovasti töitä. Routa hymyili ja otti rahat vastaan. Ilmari on kasvattanut upean pojan. Otson saattaessa ostostaan päätökseen, muut asiakkaat lähestyivät häntä onnitellakseen hänen hillitystä käytöksestään ja arvokkuudestaan. Hienostunut mies pudisti hänen kättään. Te olette esimerkki meille kaikille, hän sanoi vilpittömästi. Iäkäs rouva, joka oli puolustanut häntä aiemmin, kosketti hänen käsivarttaan. Teidän hillanne on onnekas tyttö saadessaan teidät poikaystäväkseen. Otso hymyili tuntiessaan viimein sen ilon, jota oli kuvitellut suunnitellessaan tätä päivää. Kaulakoru oli vielä kauniimpi kuin hän oli uneksinut, ja nyt hänellä oli tarina kerrottavanaan, tarina arvokkuudesta, sinnikkyydestä ja oikeudenmukaisuudesta. Kerro terveisiä isällesi, Routa sanoi saattaessaan Otsoa ovelle. Ja kerro hänelle, että ensi viikolla tulen käymään illallisella. Haluan kuulla tämän tarinan hänen näkökulmastaan. Kerron kyllä, Otso lupasi. Ja kiitos kaikesta. Kun Otso poistui liikkeestä, hän kääntyi vielä kerran taakseen. Talvikki, Louna ja Usva olivat poistumassa takaovesta henkilökohtaisten laatikoidensa kanssa. Talvikki katsoi häntä silmiin hetken, ja Otso näki tuossa katseessa jotain, mitä siinä ei ollut aiemmin. Kunnioitusta. Otso nousi tunturimopolleen, samalle jota hän käytti joka aamu pelloille mennessään, ja suuntasi kohti kotia. Olkalaukussaan hänellä oli kaunein kaulakoru, jonka hän oli koskaan nähnyt, mutta ennen kaikkea hänellä oli varmuus siitä, että hän oli säilyttänyt arvokkuutensa. 2 viikkoa myöhemmin, syntymäpäivänä, Otso lahjoitti kaulakorun Hillalle romanttisen illallisen aikana pienessä paikallisessa ravintolassa. Kun hän kertoi tälle koko tarinan, Hilla itki, ei kaulakorun vuoksi, vaan ylpeydestä rakastaa tällaista miestä. Ei ole väliä, mitä muut ajattelevat, Hilla sanoi silittäen hänen poskeaan. Se, mikä ratkaisee, on se, mitä sinulla on täällä sisällä. Ja hän laski kätensä Otson sydämelle, ja Otso ymmärsi tehneensä oikein. Hän ei ollut antanut periksi, ei ollut kadottanut käytöstapojaan, ei ollut luopunut arvoistaan. Hän oli osoittanut, että todellinen rikkaus ei piile omistetuissa rahoissa, vaan siinä luonteessa, jonka ihminen näyttää joutuessaan koetukselle. Otson tarinasta koruliikkeessä tuli legenda, ja aina kun joku kertoi sen, siihen liitettiin sama opetus. Älä koskaan tuomitse ihmistä ulkonäön perusteella, sillä saatat huomata, että hän on paljon arvokkaampi kuin luuletkaan. Jos tämä tarina kosketti sinua, tykkää videosta ja kerro kommenteissa, mitä olisit tehnyt Otson tilanteessa. Olisitko säilyttänyt malttisi kuten hän, vai olisitko reagoinut toisin? Älä unohda tilata kanavaa nähdäksesi lisää uskomattomia tarinoita, jotka saavat sinut pohtimaan kunnioituksen ja ihmisarvon merkitystä.